Liisan laatikoista ja hyllyistä löytyy Pirskasen Puovosta ja Tuovatti Ruuskasesta kertovat runot. Sekä Lauri Pohjanpään Maalaishiiri ja Kaupunkilaishiiri ja Oiva Paloheimon Auttamaton Pekka. Laura Latvalan runossa Ottopoika menettää kaninsa ja Mörrymöykky tanssii. Musiikista vastaavat Moonshine-bändi, Kolmekuutoset kuoro sekä Otto 7-vuotiaana ja Ansku alle kouluikäisenä. Hyvällä tuulella ollessaan isä loruili. 1-2-5-2, tytöt meni pliiskaks, 1-2-6-2, pojat meni nuuskaks. Tai Andersenin satuja, kävelin pitkin katuja, löysin markan, löysin 5, sitten löysin 25. Menin sitten kapakkaan, ostin sieltä tupakkaa, isä sattui näkemään, pani pojan häpeämään. Pikkuveljen kanssa isä kehitti vuoropuhelun runosta, jonka kohta luen. Onkin reissulla isä huusi ja veli vastasi ja keiteleen rannat raikuivat. Ananias hoe! Heitä ankkuri vetteen! Enkä heitä! Ananias hoe! Heitä ankkuri vetteen! Enkä heitä! Ananias hoe! Heitä ankkuri vetteen! Se män jo! Halusin lukea 80-luvulla koulussa oppilaille runon Pirskasen Puovosta, johon edellinen keskustelu liittyy. Joten soitin isälle Viitasaarelle ja kysyin, mistä runo löytyy. Hän ei tiennyt kirjaa, joten hän lausui sen minulle puhelimessa. Kirjoittajaksi hän arveli Jukka Rasin. Kirjoitin ylös seuraavaa. Mon vaeheiset on tien immeisen niin arkiset touhut kuin pyhät. Joka tapauksessa vuo eteenpäin sinä elämän virrassa nyhät. Niin nyhti myös Pirskasen Puovokin, kun Saimaan selkiä seilas ja tervahöyryssä hommailen sen reelinkilaitteita reilas. Mut kerran, kun kippar komentel, hei! Heitäpä järveen raata, niin Puovo se vastaan pullikoi. Sitä heitetä ei, jusu laata. Vaan sitten se entistä julumimmin sen ankkurin järveen mieräs ja Puovokin tottel ja kimpussa sen täyvällä voimalla hieräs. Niin raata molskahti Saimaaseen, vaan topana silti ei laiva. Ja kipparin rinnassa kalvata jo alko vihaa ja vaeva. Hei Puovo, katoppas miten kau ankkurkettingin laita. Myö taijataan, puhatti jos toppoo, ei pian kolhia rantamaita. Jaa, ettäkö ankkurkettingki paakaattaa Puovo ja tiioks antoo. Sehän viime viikolla remonttiin pitkään. Palkeisen paijon kantoo. Mitäs siitä? Raata on järvessä ja siellä se vissiin pyssyy. Kipparin käskystä Puovo se vaan vastoo, jos ken sitä kyssyy.
Isä harjoittelija esitti runoja vähän kaikkialla. Kylään mennessään emännän iloksi, parturissa, baarin tarjoilijalle. Keskikoulu ja Facebook-kaverini Teuvo yllätti vähän aikaa sitten vuosikymmeniä vanhalla tarinalla. Teuvo kertoo näin tädistään. Tätini Viitasaarelta oli siellä marjassa ystävänsä kanssa, ja he kuulivat kauempana metsässä jonkun yksinäistä voimakasta puhetta. He menivät hiljaa lähemmäs ja näkivät miehen seisovan kivellä lausumassa runoa. He kuuntelivat runon loppuun ja lähtivät hienovaraisen varovasti jatkamaan marjastustaan. Isähän se siellä oli ollut harjoittelemassa. Honkain keskellä mökkiini seisoo, Suomen isoreassa salossa. Honkain välillä siintävä selkä, vilkkuvikoitteen valossa. Oi laari laari laa, oi laari laari laa, kaikum suuloinen Suomeni maa. Oi laari laari laa, oi laari laari laa, kaikum suuloinen Suomeni maa. Oman pahenkeni kieltä ne puhu, honkain humina ja luonto muu. Itse en sydäntäni illitä taida, riemusta soikohan raikas suu. Oi laari laari laa, oi laari laari laa, kaikum suoloinen Suomeni maa. Oi laari laari laa, oi laari laari laa, kaikum suuloinen Suomeni maa. Viitasaarella puhutaan leveästi. Kieli ei kuitenkaan ole ihan savoa. Äiti on nimittäin Pohjois-Savosta ja vientää aina sukulaisille soittaessaan kielensä vanhaan, kunnolliseen savolaisasentoon. Hän halusi äänittää muistamansa Kalle Väänäsen runon, mutta väsähti loppupuolella. Minä luen siksi Taavetti Ruskasen Torpan kuvailun loppusäkeistöt. Äiti siis aloittaa runon Taavetti Ruskasen Pirtti ja muusta viljelystä. Eli kenenkäs runo se on sitten, tämä savonkielinen? Kalle Väänäse. Ahaa, tämä tuttu. Mm. Ja niistä suuresta lapsimäärästä. En minä siitä. Ai, se on joku muu. No niin. Joo. No niin. Niin. Kyllä siinä puhutaan justiin siitä suuresta lapsimäärästä. Että oltua vetti Ruskasen torppaan, niin jo hiipinä kesäne yö. Ja raaha on tulluna sinnekin, kun on piättynä päivän työ. Yö levvi, niin ylkaike ja päiväset iänet ne vaiken. Vain tohka se hiljous hissirittäin syöptuas tietänsä seinässä hirteen ja seinällä kello se tahti ja lyöp niin verkasta sirkan virteen. Tuon tuosta kun sirinän piästä se tuolta nurkasta uunin takkoon. Unen virttä kun laalaa se perreille, joka ympär pirttiä makkoo. Tuohon tuovatti Ruskanen ite, joka vaijoon neljänneksen häin tuosta leveästä sämmöstä täyttää. Ihan outo on näin, miten mies siinä kun raskasti makkoo, niin toisenlaiselta näyttää kuin päivällä touhussa työn. Mutta raskasti mies siinä makkoo ja raskaatpa on myös päivät. Jopa on peittänä uun, kun perskattiin, niin että se yöksi huuleen jäivät. Ja kaikki, mikä näkyy sen tuovetin takko, se on sitä tuovetti Ruskasen akkoa.
pakko. Niin pyöränä punakkana pakko se kuin puoluka keskellä mättää, kun oikein levittänä levelle pian alla, kun pitää se kättää. Ja niin on pyörä ja pullee povi, että pajan sisään se kaikki ei sovi. Eipä tuolla nyt eks ihan luullut ois, kun se on, kun peitte on potkina pois. Koko kommeutensa se näyttää. Paikanhan se sängystä täyttää. On siinä akkoa kerrakseen. Sanos mies mikä tahansa verrakseen. Ei näpit siinä tyhjiä ruovi, kun tuollaista akkoa hammuiloo. Ei sylet siinä silloin tyhjänä oo. Eipä oo. Eipä toisen kerran. Oes akaks siinä isonni herranna. Ja toiset sängyt ja kätkyt, ja nuo, ne on täynnä sitä perellissä. Parpioninta vielä tissiä syöp, mutta toiset kesällä jo marjoja myöp ja isommat jo aattaa isse. Onpa humahe ollut siinä. Siunaus Herran sen pikkusen virti yllä, kun lapsia tullut on tosina verran ja vielä niitä on tullut kyllä. Mut tekevä ja terhakka immeinen on Kaesa ja on myös tuavi. Se Kaesa on eukko. Ei näpissä sen oppa aina vaan tääskään suavi. Ja tuavi on mies, jolta luistaa työ. Joka puuhoo ja puskoo ja hommoo. On lyhyeksi jäänynnä monni yö tuon mökin, kun se korpe raivas. Vaan palakittu on myös vaivas. Ja on kaikki nyt tekkoo ommo. Muu kaikki, paitsi akkoo ja vanahinta poikoo, joka oveen suussa penkillä loikoo. Se ol Kaesalla jo sen tulossa talloo, mut muut ei sillä lii ollut näin. Vua, onpa tuota karttuna kylyväntä alloo, niin tyhjästä vaikka sitä alakoos sai. Niin puuhata vaan kut jaksaa, niin aika se vaevat maksaa. Näin tuovatti ruuskasen torpassa yön hetket ne iänäti kulukoo. Vaan toukka, se hiljoo tikittäin syöp tuas tietänsä seinästä hirteen, ja seinällä kello se tahtia lyöp niin verkkasta sirkan virteen. Yö uamuks alkaa kallistua. Kukon laalu jo kuuluu ulkoa. Kun omat lapseni olivat pieniä, Karviaiset lauloivat Marjatta Meritähden säveltämiä ja Laura Latvalan sanoittamia lauluja meidän kasettisoittimessa. Äänitys julkaistiin 1980. Näistä lauluista ainakin Ihahaa kuuluu myös lastenlasten ohjelmistoon. Alle 2-vuotias Leevi on juuri oppinut tuon laulun kertosäkeen Ihahaa, Ihahaa. Ihaha, ihaha, hepo hirnahta. Ihaha, ihana on kun ratsasta. Juokse hepo hirna, kanna pikku silja, kanna kotiin saakka, kevyt kallis takka. Ihaha, ihaha, hepo hirnahtaa. Ihana, ihana, on kun ratsastaa. Laura Latvalan alkuperäisen runovihon, Pikku Marjan eläinkirjan, olin säilyttänyt lapsiani varten, ja kun vanhemman veljen nuorin tyttö syntyi, annoin vihon veljelle. Vihkon omistajaksi oli nimittäin merkitty hänet.
Veli on syntynyt 1950 ja Latvalan runot ilmestyivät ensimmäisen kerran 1947. Monet runot ovat jääneet mieleen jo lapsuudesta ja varsinkin kun tyttäremme niitä paljon kuunteli. Aa-Ankka on tietysti tuttu, Fiulen tää pääskynen. Mutta seuraavat runot haluan lukea. Pikkupossut. Röh, röh, sanoo isosika. Missäs oikein nyt on vikaa, kun ei ole possuilla ruokahalua? Nöh, nöh, vastaa pikkupossut. Eilen meiltä kastui tossut. Nyt on nuhakamala joka pojalla. Ullan karitsa. Ulla, pieni karitsa. Villakerä vanttera. Emon lemmikki vihreällä niityllä paimentytön perässä kulkee kiltisti. Eipä Ulla olekaan mikään tuhma lapsi. Kukkia ei polekaan, niitä poikki rapsi. Ruoho vaan ruokanaan, raitis vesi juomanaan, tahtoo pikku Ulla suuremmaksi tulla. Ja sitten vielä Oton kanit. Meidän poikamme nimi on nimittäin Otto. Joten tämä oli hyvin suosittu runo. Oli Otto pojalla 3 kania. Yksi niistä nuhan sai, siihen pakahtui. Toisen popsi koira kai, kolmas pakoon ui. Nyt ei ole Otolla yhtään kania. Äsken kuulun laulun Marjatta Meritähti on säveltänyt venäläiseen kansanrunoon. Esittäjinä olivat Kolmekuutoset kuoro ja Jyväskylän sinfoniaorkesteri. Kun alkaa muistella, päässä pyörii pian hauskoja lauluja ja runoja lapsuudesta, kuten Nukkenieminen, Intiaanin sotahuuto ja Mikkihiirilaulut. Aivan ihania olivat Robertino Loretti ja Sakari Hotti, ja tietysti myös heidän kauniit sopranoäänensä. Marjatta, Martti Pokela sekä Eveliina täytyy tietysti mainita. Sano lamppu, sinä olet paksu pamppu. Kuvakirja Alppimaasta, pikkulintu riemuissaan
ja mörrimöykky, joka on aivan ehdoton edelleen. Hauskaa on, että Marjatta Pokela teki suuren määrän mahtavia lastenlauluja myös myöhemmin. Niitä omat lapsemme kuuntelivat ja esittivät. Mörrimöykky tanssii ja ruokopilli soi. Ruokopilli tahdissa tanssiakin voi. Käännä nokka näin. Peikko tanssi, tanssitään nokka nurin päin. Käännä nokka näin. Peikko tanssi, tanssitään nokka nurin päin. Mörrimöykky tanssii ja ruokopilli soi. Ruokopilli tässä tanssiakin voi. Käännä korvat näin. Peikko tanssi, tanssitään korvan nurin päin. Käännä korvat näin. Peikko tassi korvat nuori päin. Hyllysiivosta tehdessäni löysin ehkä noin 10-vuotiaana kirjoittamani satukirjan. Sisällysluettelo on kyllä valmis. Sisilisko prinsessa, kadonnut prinsessa, kissa kuoppanen, peikko kuninkaan syntymäpäivä, lumottu lintu, höyhen, hatun salaisuus, ihmekukka, kultainen sormus, muurahaiskuningatar ja nuori räätäli. Saduista valmiina on kuitenkin vain 5. Luen tässä nyt tarinan kissakuoppasesta. Hiiret ja kissat ovat ennen olleet ystäviä. Siihen asti, kunnes kissakuoppaselle tuli kova nälkä. Hän oli erään kerran joutunut vankilaan hiiren syömisestä. Se maistui niin hyvältä se hiiri. Tekisi mieli haukata, palaa, kun kukaan ei näe, puheli kuoppanen itsekseen. Hyvää päivää, sanoi herra hiirisisu. On kaunis ilma. Niin on, sanoi kuoppanen, ja iski taas kyntensä hiireen. Samaan aikaan poliisi näki kuoppasen puuhat ja sanoi, vai haluat takaisin vankilaan? Maista tätä, sanoi kuoppanen, eikö ole hyvää? Miksei hiiriä saa pyydystää? Miksei sais? Tästä lähtien saa. Ole hyvä ja syö, sanoi poliisi, ja siitä lähtien kissat ovat syöneet hiiriä. Äiti lukee seuraavaksi omasta, mutta myös minun lapsuudestani tutun runon Maalaishiiri ja kaupunkilaishiiri, jonka Lauri Pohjanpää on kirjoittanut Aisopoon tarinan mukaan. Tuli maalaishiirelle vierahaksi ihan kaupunkilaisserkku. Oli tallinalla päivälliset ja herkun vieressä herkku. Siinä olikin marjaa, hernettä ja silavaakin palaa ja hiiri hykersi käsiään. No ei serkku syödä ala. Ja serkku olikin syövinä, mutta nyrpisti samalla nelää. Miten viitsit niin eläkituttaa? Kuinka viihdyt täällä enää, kun näkisit meidän hienoudet? Ei siellä kaluta jyvää. Sianlihat, ahvoissa paistetut siellä syödään ja muuta hyvää. Vesi suussa hiukan häpeissään, sitä kuunteli maalaismuori. Kerää serkun matkalle kaupunkiin, kuinka ollakaan, hän suori. Ja linnan ruokasalissa oli pöydällä tähteet pitoin. Ole hyvä, sanoi hiirikaupungin ja ruokaliinansa sitoin. Mut samassa nosti se käpälää. Joku tulee! Seinän rakon ja serkut sydän syrjällään vain pinkas ja pinkas pakoon. Mut sielläkös puhuikin puhtahaksi jo maalaiserkku suunsa. Vai tätä on ihanuus kaupungin. Saa pitää se lihansa luunsa. Kovin hienosti täällä syödäänkin. Joku tulee, ala lentää. Menen isäni maille takaisin. Paras pyy on pivossa sentään.
Aikoinaan runoista hauskimpia oli Oiva Paloheimon Auttamaton Pekka. Tämän runon jälkeen soi lopuksi Kolmekuutoset kuoron laulamana Teddy Powellin kestosuosikki Kuningas Koobra. Säestäjänä on Jyväskylän sinfoniaorkesteri. Auttamaton Pekka. Tämä tarina, jonka nyt luet tästä, on kuvaus Pekasta järkevästä. Hän itsepäinen oli kuin pakana, mutta pysyi aina sanansa takana. Sanat poikasen 4-vuotiaan näet myöskin tarkoin punnitaan. Oli Pekka todella järkevä mies. Ihan kaiken hän ties. Politiikan, tyttöjen laitteet fiinit ja leivosherkkujen vitamiinit. Mutta S-kirjainta kuitenkaan hän ei oppinut oikein lausumaan. Tuli sokerista tokeri ja isästä itä. Mutta Pekka ei voinut auttaa sitä. Oli Pekka äitinsä mukana nyt kirkolla osuuskaupassa, kun villakoiran näki hän siellä. Ei sellaisia näe kotikylän tiellä. Ja Pekka kos huudahti. Jellona, hui! Niin että myyjäkin kauhistui. Pekan äiti nyt lailla äidin parhaan näin selitti. Lapsi olisi joutunut harhaan. Se on koira, lapseni, eikä saa noil jellonaks sanoa leijonaa. Te on jellona, tokaisi Pekka vain. Voi äite ja tottelemattomain. Kotimatkalla äiti siis ankarasti tästä nuhteli Pekkaa portille asti. Kun vihdoin päättyi se saarnanpito, niin Pekka tuumasi. Aika ito te jellona tentään olikin. Voi äitejä, huokaat sinäkin. Kun Pekkaa pantiin jo nukkumaan, niin äiti puheli murheissaan. Nyt taivaan isälle kerro se, miten paha olit päivällä äidille. Ei taivaan isäkään sallia voisi, että äidin Pekka noin ilkeä ois. Kun anteeksi pyydät sä Jumalalta, niin pelastat äitisi murheen alta. Heti aamulla äiti siis Pekalta kysyi, miten ihmeessä mielessäänkin pysyi tuo pikkujuttu kaiken yötä, vaikka äideillä on niin paljon työtä. No lapseni, mitä Jumala sanoi, kun Pekkani häneltä anteeksi anoi? Yleen kirkkaat silmät Pekalla on ja ne kilpaa kanssa auringon nyt loistivat. Pekka kun haukotteli ja vastasi. Jumala kummatteli titä kovatti. Näin hänen tanovan kuulin. Kat hattumpaa, ei hattumpaa. Titä jellonakt minäkin entin luulin.